Näin Tampereella ottelu on päättänyt Jetsin 49-14 voittoon. Tässä haasteltavana valmentaja Mikko Rissan. Ensimmäisenä kommentit ottelusta. No, kun riittää vanhaksi elää, niin tällaistakin saadaan suoritusta katsella, mutta ei mitään. Kaveri oli aggressiivinen ja puolustus täytti hyvin ja hyökkäyksellisesti tietysti tuo meidän pelirakentaja vaihdos tuossa, niin teki jonkun verran muutoksia ja ehkä se semmoinen punainen lanka omassa pelaamisessa niin himpun verran kadoksissa, että sitä kautta varmaan nämä tämmöiset niin kuin nämä kulminaatiopisteet, missä näitä ongelmia sitten tulee, niin näkyy tuolla kentällä. Joku sai kuitenkin ottelun erinomaisen alun, 2 touchdownia ja 14-0 johto. Se oli huikea startti, mutta sen jälkeen vastustaja teki seuraavat maalit. No joo, ei kyllähän niin kuin sanotusti se, että ajatuksena oli, että lähdetään peliin kovaa ja onnistumisten kautta ja yritetään saada niin kuin vähän kaulaa kaveriin ja tosissaan hyvin lähti hommat liikkeelle, mutta niin sitten tietysti vähän näiden omien niin epäonnistumisten kautta ja annettiin sitten kaverille vähän siimaa ja tulla sitten niin kuin takaa kiinni ja sitten sen jälkeen ohitte ja eikä enää niin kuin ehkä sitä momentumia sitten saatu mitä siinä alussa meillä oli. Niin, ottelun aloitti siis italialainen pelirakentaja, silläkin vaihdettiin laitahyökkäjä Brooksiin, eli sekin kertoo jo paljon, missä, kuinka syvissä vesissä tässä on menty. No joo, että kyllä niin kuin sanotusti, niin onhan tämä erilainen kausi, mitä on ollut aikaisempina 20 vuotena esimerkiksi, että on erimoista, mutta totta kai näitäkin pitää kokea ja ehkä se semmoisena, että tietysti hieno asia, että on pystytään niin kuin uusia pelirakentajiakin kesken kautta pyöräyttämään tuosta ja 3 ollaan nyt kokeiltu että sillä tavalla, mutta kyllä se tietysti ehkä joukkueen yhtenäisyyteen, kokonaisuuteen ja siihen peruspelaamiseen ilman muuta vaikuttaa, että eihän siitä niin kuin voi hyvää lopputulosta sitä kautta odottaa. Nuoret pelaajat, omat kasvatit on saanut kuitenkin tänä vuonna mahdollisuuksia ja sitä varmasti sitten päästään nauttimaan myös sitten loppukaudesta ja sitä satoa korjaamaan sitten tulevina vuosina. No joo, ja kyllähän tietysti tänä kautena oli teemana yhtenä semmoisena, että omat kaverit kentälle ja nuoret miehet, jotka talvella on tehnyt kovaa duunia, niin pääsee pelaamaan. Ja alukausi mentiin sille ja sitten ehkä nähtiin jossain kohtiin, mihin tarvitaan vähän vahvistuksia ja haettiin niitä. Ja sitä kautta niin on varmasti niin nuorilla kavereilla on niin kuin tavallaan intoa myös tuon seuraavaan talveen sitten lähteä harjoittelemaan, että pelipaikkoja on ja niitä haluaville ja harjoittelemalla niitä pystytään niin kuin itsellään pitämään, että sitä kautta niin varmasti ihan hyvä homma. Botnian Bowlossa 20 päivän päästä, millä eväällä Crocodiles lähtee sitten kaatamaan Vaasa Royalsia kotonaan, oma SP Stadinilla? Erittäin hyvä kysymys. Ehkä tähän kysymykseen voidaan palata ensi viikon jälkeen, että mitä keksitään, mutta ilman muuta niin tiedetään, että on hirveän fyysinen porukka tulossa ja taitava ja jotain pitää kehittää, että pystytään niin sanotusti taistelemaan ja olla samalla viivalla. Loistavaa. Hei, kiitos sulle Mikko Rissanen, ei muuta kuin tsemppiä seuraavaan peliin. Ja kiitos oikein paljon.